nyt palat valitsen itse, kuten haluan. Lasken lasin kädestäni ja ojennan jalat sohvan pöydälle. Kaipaan vanhaa ja huudan tulevaa. Niitä oli niitä vaihtoehtoja varmaan kaksi sivua eri vaihtoehtoja. Sitten sen nimeen päädyttiin sillä lailla, että luultavasti tämä taitaa olla Jari-ehdotus. Tuo nimi, niin siihen päädyttiin sillä, kun oltiin ensimmäistä musavideoa kuvaamassa ja Heikki oli luomassa sitten somesivuja bändille. Niin Heikki sitten länttäisi 1000 nimen. Ja se tuli vähän silleen sitten kuitenkin kuukausien pohdinnan ja eri nimien listaamisen jälkeen päädyttiin 1000. Se on hyvä nimi, se on lyhyt nimi, se on helppo lausua, vaikea taivuttaa. Mitäpä sitä muuta bändin nimeltä tarvitsee? Juhansa sanoi hyvin, se voi tarkoittaa vaikka sitä, että on jollekin tonnin velka. Aika filosofista. Mitä kieltä? Saksa. Tämä on vitun saa tämän luoli. Se on missä, sä oot saanut nimi? Ei, siitä sen enempää. No. Ehkä siinä on joku tommonen kuolemaa ja ikuisuuteen viittaava vertauskuva. Ja Feeniks-lintu. Niin kuin varmaan jokainen arvasikin. Itse asiassa tää selviä juttuja sinänsä. Mä näitä höpötellä.
Siksi tuhat. Mitä se tuhat sitten kellekin tarkoittaa? Onko se numero, luku? Vai onko se tämmönen palannut aines? Niin. En mä kerro sitä. Se on kaikkien oma pääteltävissä. Mutta kirjoitettuna se näyttää hyvältä. Se on arvo. Se oli ehdottomasti paras vaihtoehdoista. Ja niitä oli monia. Simppeli ja hyvä. Ei kattele selitellä, helppo lausua. Voi sulle kyydin tarjota, jos haluat. Huuda vaikka perään, jos sen uudestaan, niin heti herää. Voi kantaa selässäni kiinni. Jos niin haluat. Ja seuran tapahtumia aiti jo paikaltani. Unohtinko jotain, kenties mainita? Vai mainitsinko jotain, jota ei olisi pitänyt? Astun ovesta sisään, avan takini napit. Kädet hikeä vuotaa, niin kuin reikäiset parit. Tahtoisin toisaalta olla jossain muualla. Siivosta seuraajana, vasta rannalla. Potkin kenkäni nurkkaan, jalon vapisteen istunnan, jos satulaan. Tahtoisin toisaalta olla jossain aivan muualla. Oman elämäni mukasalla matkustelna. Se oli yllättävän helppo pohjien osalta ainakin. Pojat tekisivät iso homma lauluja kanssa. Muuten periaatteessa oli aika tällainen samanlainen juttu, että soitettiin livenä vaan ja se oli sillä oikeastaan niin mukava. Kai sitten ihan hyväkin tulee, uskoisin näin. Joo, stressivapaa kiteytettynä.
Sehän on kun tuota... Te levyä oikein, että joo, mennään tekemään. Mennään tekemään levyä. Ja... Onko toi ja on? Ja se on oikein projekti, se on niinku vauvaa pusertas. Ei se meillä on. No on helppoa. Se on helppoa. Livenä kato purkkiin ja... No sit lauluja toki nyt tehtiin, hinkattiin vähän päälle, mutta laulut on, ne on kiva tehdä. Nekin tehdään, kun sinne vaan kahdestaan Tuukan kanssa ne. Eihän se parempaa ole. Hyvää tulee. Ainakin omasta mielestä. Mut sehän riittää. Eihän tässä olla ketään muita miellyttämässä. Vai ollaanko? Kuuluuko rock'n'rolliin toisten miellyttäminen? Ei minun mielestä. Levyn tekeminen on nastaa. Näitten kaifareiden kanssa. Kato, kun tietää mitä toinen tekee. Niin sen takia se on helppoa ja kivaa. Mä oikein muista siitä mitään, kun siitä on niin pitkä aika. Me soitettiin liven. Eikö soitettu? Joo. Se toimi meillä mun mielestä aika hyvin. Ja tota, siinä oli semmoinen vapautunut tunnelma. Ja ainut, kellä taisi olla mitään kuuntelua, oli minä. Jätkät soitti niinku oikeasti niinku reeneissäkin. Ja kai se siinä kuuluu. Siinä on pikkasen semmoista niinku sopivaa räminää, niinku rocklevys pitää olla. Tai kannattaa olla. Me tehtiin se meidän edellisellä reeniksellä Nokialla. Rest in peace tää reenis sitten ja hyvä paikka. Siellä tehtiin monia muitakin hyviä nautuksia. Ja siinä kesti äänityshommis kesti varmaan alta 5 päivää. Viikko pystytyksineen ja purkuineen. Se oli aika ripeä prosessi. Ja sitten siihen tietysti miksaukset sun muut häröilyt päälle. Ja meni siinä lauluineen varmaan vähän pitempään, mutta kuitenkin. Ja se oli aika jouhevaa. Mä luulen, että me tehdään seuraava levy pitkälti. Tai toivon, että me tehdään se seuraava levy pitkälti samalla prosedyyrillä. Olisiko siinä tarpeeksi monta vapaata sanaa? On nää tämmösiä projekteja. Vähän se on niinku periaatteessa kesken tässä vielä kun tuota... Tässä nyt kuvataan niinku levyjulkkarikeikka. Levyntekö oli kivaa. Hyviä biisejä kaikin puolin. Tuota, meillä ei ollut alun perin edes tarkoituksena tehdä täyspitkää levyä. Meillä oli ajatuksena, että äänitetään 6 biisiä ja valitaan niistä 4. Ehkä. Eikö ollut näin? En nyt uskallut. Kyllä tämmöistä EP-politiikkaa. Niin EP-tä me ajateltiin. Ja sitten niitä biisejä kuitenkin tuli. Ja sitten tuota, Heikilläkin oli yksi semmoinen tuutulaulupohja, mihin sitten piti tehdä lyriikat vielä. Niin saatiin 9 biisiä kasaan ja kaikki oli niin hyviä, että ajateltiin, että miksei sitten. Tehdään nyt koko levy sitten. Hyvä levy tulee. Eikä oikeastaan niin kuin tähän asti ei mikään harmita. Ei harmita mikään. Lokakuussa alettiin äänettämään ja viime viikolla Heikin kanssa laulettiin viimeiset laulut. Tutkehui, miten se oli ripeä. Nyt tämä oli sillä lailla ripeä prosessi, että vielä ei edes ole lokakuu. Niin. Totta. No mutta siis tuota, vähän koittanut varoa, ettei turhaa hötkyillä tämän jutun kanssa. Että ei ihan silleen juosten kustua tuu kuitenkaan. Näin. Jari antoi oluen mulle, kun mua jännitti niin perkeleesti tuossa, että meinas tuota, meinas olla niinku hankala niinku tuota rentoutua tuohon vilmaamiseen ja vilmaattavana olemiseen ja soittamiseen yhtä aikaa. Ja tuota, Jari sitten kaivoi taskustaan jääkaappikylmää tuota olutta. Sitä mä en tiedä, miten se on sen tehnyt, mutta
näin kävi. Kiitos. Ei mulla oikeastaan enää muuta ole tähän sanottavaa. Tekee minä ja Tuukka pohjat, ideat, mutta bändillä ne niin kuin varsinaisesti tehdään loppuun saakka. Olemme demokraattinen bändi. Jyriikat tekee Tuukka. Minä ja Heikki. Suurelta osin. Minä olen kirjoittanut kaikki lyriikat. Ainakin toistaiseksi. Kaikki sovittaa yhdessä. Kyllä siinä kaikkien bändiläisten panos näkyy niissä biiseissä. Ei vaikka niin kuin minä ja Heikki ne alustavasti alulle laitetaan, niin kyllä se on. Se semmonen yhteinen näkemys ja yhteinen soiton poljentoja, mitkä tekee sen
biisin lopulliseen muotoonsa. Kaikki tuo omaan persoonansa siihen jollakin lailla mukaan. Heikki ja Tuukka sitten sovitetaan yhdessä. Mut joo, Heikki ja Tuukka taitaa olla niinku pää. Ja olisiko Tuukalla sit vielä isompi vastuu, vai meneekö se 50-50, pitää kysyä tuolta lattialla ryömivältä mieheltä. Heikki ja Tuukka. Kaikki kunnia heille. Sieltä tulee melko valmista jo treenikämpälle ja joskus jopa ihan valmista. Muun muassa toi yhden biisin, kun muistan sen biisin nimen, niin siinä on rumpukomppia myöten. Se on Heikki tekemä rumpukomppi, se säkeistön komppi. Ja Heikki on kova rumpali nimittäin myös. Pikkasen sitten tuodaan oma punkahtava semmonen sävymme sit Juhan kanssa niihin Heikin ja Tuukan tekemiin ralleihin. Mutta kyllä me aika siivel mennään Juhan kanssa, että aika valmiiseen pöytään päästään aina. Kuten sanottu, taitavia kavereita. Mä en muista niitten biisien nimiä, mut se no ei kyllä mä muista osan. Varmaan kuulet tuhannen hyvää huomenta, sanoisin, että se on siinä on tiukka lyriikka, siinä on hyvää papatusta ja sitten siinä on paatosta ja siinä on tiukka rumpukomppi. Se on hyvä biisi. Kaikki biisit on oikeastaan hyviä eri tavalla tai niin kuin vähintäänkin tyydyttäviä, mutta tuhannen hyvää huomenta ja varmaan sitten katsotaan nyt. No, kysytään siinä. Se. Tykkää Titanicista kyllä. Hyvä. Menobiisestä tykkää myöskin. Se ainakin. On monia muitakin hyviä. Kuten en muista nyt nimiä. Biisin paras kappale. Eihän niitä nyt oikein niitä omia rakkaita kulttia voi sillä lailla paremmuusjärjestykseen laittaa. Sanotaanko näin, että mitään ei vituta soittaa. Se on vaikea sanoa, kun nyt on suurelta osin kaikkia varsin mukava soittaa, mutta kyllä minun täytyy sanoa, että tämä levy avausraita Titanic on ehkä niin kuin minun suosikki. Jostain syystä. Se on jotenkin, siinä on hyvä poljento. Kaikista tykkään kyllä. Thank you.
Me voidaan mennä jotenkin viereiseen huoneeseen. Ei vaan, mä kerron jotain vaikka Juhasta. Juha on meidän basson soittaja. Ja meillä on Juhan kanssa pitkä yhteinen historia. Me ollaan soitettu samassa bändissä since. Mitähän mä Juha heittäis? Milloin ruvettiin soittaa samassa poppossa? 2001, jotain tuommoista. 20 vuotta, ajattelin. Ei ottanut yhdessä bändissä missä soittaa. Sitä luokkaa, niin. Ja hauskaa ollut. Ja paljon ollaan koettu. Hyvin soitetaan kimpassa, jättäs on komeeta. Sitten on nämä veljekset, Ahopelto. Ollaan me niittenkin kanssa soitettu hyvänä 10 vuotta, jotain tuommoista. Vähän vajaa kimpassa. Mahtavia tyyppejä, mahtavia soittajia, upeat laulajia. Hyviä biisintekijöitä. Hyvännäköisiä jätkiä. Miellyttäviä persoonia, taitavia. Osaa kaikkea. Vähän muutakin. Ja meillä on Heikin kanssa yhteinen työpaikka ja mitäs vielä? Yhteiset harrastukset. Elämä näiden äijien kanssa on kyllä ihana. Niin kun pääsis viettää enemmän aikaa tässä porukassa. Yksi on vessassa, yksi makaa tuossa ja muista ei ole hajuakaan. Sydämellisiä ihmisiä. Kaikki tyyli. Ihan. Ei ne ole kavereita. Yksi on veliä. Yksi on esimies. No yksi on sitten ehkä vähän sitten niinku kaveri. Voiko bändikavereita pitää kavereina? Ne on vähän niinku työkavereita. Niin. Tuota. Juha ja minä ollaan aika semmoisia niinku rauhallisia tasaisia kavereita yleensä treeniolosuhteissa, mutta sitten Heikki ja Jari, niin ne on vähän semmoisia säksättäjiä, niillä on niinku kaverlaisia projekteja. Meillä on tapana yleensä, kun kokoonnutaan treeneihin, niin Juha ja minä puhutaan bändiasioista ja Heikki ja Jari vertailee toistensa lava-autojen kuomuja ja ynnä muuta. Sieltä olisi monta hyvää tarinaa, mutta nyt en. Sellainen. Mukavia sällejä ei ole tapeltu hirveästi tämän bändin aikaan kyllä niin kuin ollenkaan. Että edellisen bändin kanssa ehkä, mutta nykyisen bändin kanssa ei. En tiedä. Ollaan aikuistuttu. Mutkien kautta. Ai. Mutkien kautta! Tuukka soitti ja kysyi, tuukko soittamaan. Ollaan me soitettu eri bändeissä jo aikaisemmin. Samaa jatkumaa. Oikeastaan tää tuli vähän silleen, että sitä niinku oli entiset bändit meni jäihin ja sitä sitten jäi vähän niinku hetkeksi aikaa tuumailemaan, että mitäs tässä nyt. Ja me veljeni Heikin kanssa alettiin tuumailemaan, että pitäisikö me laittaa bändi pystyyn. Ja alettiin vähän tekemään biisejä siinä alustavasti. Ja Jari ja Juha kysyttiin sitten mukaan lähinnä, kun niillä oli kamat jo valmiina treenikseen. Oli helppo silleen. Helppo oli ottaa mukaan. Siinäpä se. Ja nyt ollaan niinku tässä. Hyvin rullaa. Ei oo tapeltu juuri ollenkaan.
seinälle maalataan, on siellä eläimet ja oudot ihmiset sovussa käyne yhdessä tanssimaan. Hei, pidä kiinni peitosta, voit kanssaan lähteä matkaan. Silmät voit nähdä näkymättömän. Valossa varjoa kuvillamme satuhahmoja seinälle maalataan. On siellä eläimet ja oudot ihmiset sovussa käyneet yhdessä saarin halki, halki torikojujen. Alas katua kuljet, kiinni katusta pitäen. Aamuinen tuuli vielä viimeidellään päivän lämpöä viivyttää. Sata voittoa yrittävää. Myöhemmin tuuli yhä viileydellään päivän lämpöä pidättää. Yeah.
murueskimo. Ehdottomasti. Yksinkertainen on kaunista. Ehdottomasti amppari, se missä on vihreät ja ruskeat. Se ei ole amppari, se on joku muu. Mutta sitä samaa tuolta perhettä. Kaikkein paras jäätelö on toi juhlatuutti. Tää on aika helppo kysymys. Buffetti. Mut sit siinä on semmonen ongelma, kun mulla on laktoosi-intoleranssi ja sit sitä minttubuffettia, mikä on niistä kuitenkin se paras, niin kuin kaikki tietää, niin sitä ei oo laktoosittomaa. Sit se menee yleensä siihen vaniljabuffettiin. Eikä se oikeastaan edes nykyään enää. En mä ostanut pitkään aikaa buffettiin, mutta se oli pikkusen, se oli mun lempijäätelö. Ja sit mä tykkään sanoa sen nyt sit tässäkin. Nykyään mä syön ehkä useimmiten laktoosittoman, löytyy hyvä on toi Jaffa-jätski. Mä oon viime aikoina lähinnä myynyt sieltä varaa, mutta mitäs mä oon viimeksi sieltä ostanut? Hyvä kysymys. Ehkä kuorma-auto. Ja pientareelta kompuroiden katulampun valokeilaan otan alkun parit haparoivat valssin askeleet ja tangon kautta possaan oman takaperin ja mukaan tuli laukku ok leipää ja on jo viimein mukana avanneet palkattuna lompakko ja tokihan puheli jo aivan tupakaan etenkin käyn tanssien matka. Ja painan eteenpäin, kun sussi laama paeteen ja matkaan lähti. Nyt kun on nämä saatu tehtyä, niin tämä juttu, niin nyt keskitytään sitten lisää uusien biisien tekemiseen. On niitä jokunen tullut. Ehkä tehdään uusi levy tämänkin jälkeen. Jos ei sitten toisiimme vihastuta. Vielä ei ole vihastuta.
merkittävästi. Totta kai. Totta kai. Mulla on niin sanottuja ässiä hihassa. On niin. Idealaari täynnä. Hyviä ja huonoja. Se on idealaari. No ideoita. Niin ei kai se ole huono idea ennen kuin toisin todistetaan. Mikä se menee? Onko Suomessa vai Amerikassa? Seuraaviin teemiin asti, joo. Koska mun auto ei kyllä mahu. Näin hitaa hyviä päälle, niin. Mitä tää viiään tonne alas vaan käy. Niin. Se varmaan tehdään. Ja sitten on ihan vaan tyytyväinen, jos kun mennään treenaan. Sitten kavereiden kanssa pääsee samaan tilaan suorittamaan se. Se riittää meikälle. Kaikki muu on plussaa ja sen verran pätevää ja lahjakasta porukkaa. Joo, on erittäin tyytyväinen. Aina voi tietysti miettiä, että joku voisi mennä paremmin. Joku toinen juttu, mutta kyllä se on enemmän ehkä semmoista vaan aja ja hetki kuvaa. Ei olla ikinä otettu oikein mitään sellaista stressiä mistään. Totta kai pitää hyvä kuulostaa ja näin, että ottaa semmoisesta. Että mietittäisi jotain, että vaikka no, tykkääkö tästä moni tai joku. Itselläänkin riittää se, että meikä tykkää hengätä tämän porukan kanssa ja sit mitä tapahtuu, niin sit tapahtuu. Ei ole sellaista rakkaudesta lajiin, vaan nyt en mä oon kaikin puolin tyytyväinen tähän. Tämä lähti siitä, että ajattelin, ehdotin pojille, että mitä jos kuvataan treenikselle keikka, että soitetaan levyn biisit läpi settinä ja kuvataan sen, pistetään niin kuin julkkarikeikkana jakoon. Sitten Jari sanoi, että ei me kyllä lähetä sellaiseen, että se täytyy tehdä sitten hyvin, jos sen tekee. Ja sitten se vähän niin kuin ajatus kasvoi ja loppuun me päädyttiin tekemään tämmöinen niin kuin musiikki, dokumentti, levyjulkkari, elokuva, juttu. Sellainen. Jari oli hyvä puuhamies. Olet kyllä Jari hyvä puuhamies. Siinä sä oot hyvä. Jos sä oot jossain hyvä, niin siinä sä oot hyvä. Kyllä mä kumppanasin, niin. Tähän oli hyvin minä. Muotillinen. Niin. Ei sen tykkään siitä, että kaikki. Niin. Tykkään siitä, että kaikki on näin niinku innolla antaneet oman panoksensa tähän itseään. Ja ennen kaikkea työryhmä on näin niinku antautunut tälle hommalle ja innokkaasti tässä ollut mukana kuitenkin nämä pari päivää. Mitä antaisin tässä on? Kuitenkin aplodit noille työryhmälle. Minä antaisin aplodit ja annetaan aplodit työryhmälle.